Matteuksen evankeliumista luvusta 25. Jeesus sanoi opetuslapsille, kun ihmisen poika tulee kirkkaudessaan kaikkien enkeliensä kanssa, hän istuutuu kirkkautensa valtaistuimelle. Kaikki kansat kootaan hänen eteensä ja hän erottaa ihmiset toisistaan, niin kuin paimen erottaa lampaat vuohista. Hän asettaa lampaat oikealle ja vuohet vasemmalle puolelleen. Sitten kuningas sanoo oikealla puolella oleville, tulkaa tänne, te isäni siunaamat. Te saatte nyt periä valtakunnan, joka on ollut valmiina teitä varten maailman luomisesta asti. Minun oli nälkä ja te annoitte minulle ruokaa. Minun oli jano ja te annoitte minulle juotavaa. Minä olin koditon ja te otitte minut luoksenne. Minä olin alasti ja te vaatetitte minut. Minä olin sairas ja te kävitte minua katsomassa. Minä olin vankilassa ja te tulitte minun luokseni. Silloin vanhurskaat vastaavat hänelle, Herra, milloin me näimme sinut nälissäsi ja annoimme sinulle ruokaa tai janoissasi ja annoimme sinulle juotavaa? Milloin me näimme sinut kodittomana ja otimme sinut luoksemme tai alasti ja vaatetimme sinut? Milloin me näimme sinut sairaana tai vankilassa ja kävimme sinun luonasi? Kuningas vastaa heille, totisesti kaiken minkä te olette tehneet yhdelle näistä vähäisimmistä velistäni, sen te olette tehneet minulle. Sitten hän sanoo vasemmalla puolellaan oleville, menkää pois minun luotani, te kirotut, ikuiseen tuleen, joka on varattu saatanalle ja hänen enkeleilleen. Minun oli nälkä, mutta te ette antaneet minulle ruokaa. Minun oli jano, mutta te ette antaneet minulle juotavaa. Minä olin koditon, mutta te ette ottaneet minua luoksenne. Minä olin alasti, mutta te ette vaatettaneet minua. Minä olin sairas ja vankilassa, mutta te ette käyneet minua katsomassa. Silloin nämäkin kysyvät, Herra, milloin me näimme sinut nälissäsi tai janoissasi, kodittomana tai alasti, tai sairaana tai vankilassa, emmekä auttaneet sinua. Silloin hän vastaa heille, totisesti kaiken minkä te olette jättäneet tekemättä yhdelle näistä vähäisimmistä, sen te olette jättäneet tekemättä minulle. Ja niin he lähtevät, toiset iankaikkiseen rangaistukseen, mutta vanhurskaat iankaikkiseen elämään. Voitte istua. En tiedä, olenko aikaisemmin kertonut, minulla on sellainen vanhempi ystävä. Itse asiassa hän on minun opettajani, draamaopettaja, joka tapasi aina soittaa minulle näin tuomiosunnuntaina. Puhumme muutenkin hyvin paljon hengellisiä asioita Raamatusta. Vaikka ystäväni on hyvin viisas, hän on nervo, voisin sanoa näin, hänelle tämä teksti on kuitenkin liikaa. Tätä ei nimittäin neroudella ja viisastelulla pyöräytetä ohi. Hän elää vahvasti siinä kauhussa, jonka hän lukee tästä tekstistä. Hänelle on hyvin todellista, ei se, mitä hän on tehnyt, vaan se, mitä hän on jättänyt tekemättä yhdellekään. Nyt tämän tekstin kohdalla tietysti odotetaan, että pastori selittää tämän nyt pois ja me voimme jatkaa elämäämme niin kuin ennenkin. Mutta siihen minä en tyydy, eikä tyytynyt tuo minun opettajinekaan. Täällä Raamatun tekstillä on tietenkin kirkkokansaa peloteltu muinoin vähän liiankin kanssa. Tuo Dies Irae, jota äsken laulettiin, niin sitä on laulettu kyllä sieltä keskiajalta asti. Se on roomalaiskatolinen hymni. Nyt elämme aikaa, jolloin siitä vihan päivästä ei saisi edes mainita. Olemme aivan toisessa ääripäässä, johon minkäänlainen puhe helvetistä tai kritiikki eivät kuulu. Jos kirkon jäsen ei pidä kuulemastaan, hän näpsäyttää itsensä pois kirkosta ja valitsee toisen paljon eteerisemmän, eksoottisemman
ja hyväksyvämmän vaihtoehdon ja elämäntavan. Näin ainakin Suomessa, jossa kirkosta voi erota netissä näppäintä klikkaamalla. Yksi tapa, hyvinkin suosittu myös täällä, näin olen todennut, on olla kuulumatta mihinkään uskontokuntaan. Näin sitä välttyy sitten siitäkin vastuusta ja kenties pahasta mielestä. Halusimmepa tai emme, tästä tekstissä ei ole mitään epäselvää. Teksti ei ole kulttuuri- ja aikasidonnainen, josta voisimme jollakin tavalla vieraantua. Tämä kaikki meillä on täällä ympärillämme, täällä Sudburyssakin. Meillä on nälkäisiä, meillä on kodittomia, meillä on sairaita, meillä on vankeja vankiloissa. Kaikkea tätä me näemme ympärillämme ja kuitenkin ajattelemme, että ehkä se ei sittenkään ole minun asiani huolehtia. Mitäs olet itsesi tuohon tilanteeseen johtanut, saatamme sanoa kodittomalle. Ajatellaan, että yhteiskunta, kaupunki tai joku järjestö se huolehtii. Ja näin tietenkin onkin. Kuka paremmin, kuka huonommin. No joku teistä kuitenkin saattaa mielessään sanoa, että hei, kyllähän minä tätä kaikkea teen. Tuen vaikkapa jotain järjestöä tai kaupunkia, joka pitäisi näitä hyviä palveluja antaa ihan kaikille. No se on oikein hyvä. Niin pitääkin tehdä, kun on kristittynä. Ja sitten kuitenkin saattaa herätä sellainen epäilys, että teenköhän minä tarpeeksi? Autanko tarpeeksi? Avaanko oveni jokaiselle kodittomalle? Nimittäin tuossa tekstissä sanotaan, että jos yhdellekään en ole tehnyt, niin joudut sinne vuohien joukkoon. Se on aika kova vaatimus. Joku sanoo mielessään nyt, että eikö tämä ole nyt tällaista lainsaarnaa, eikö sitä saarnassa pitäisi vähän evankeliumista puhua. Niin minä kysyn sinulta, että missä kohtaa sinä luet tästä tekstistä evankeliumin? Siksi se on aika kauhea, nimittäin Jeesus saarnaa lakia. Mitä olet tehnyt, mitä olet jättänyt tekemättä? Meille voi tulla vähän yllätyksenä, että Jeesus todellakin tuli teroittamaan meille sen, mikä on Jumalan tahto. 10 käskyä olivat Jumalan tahto ja ne ovat sitä edelleen, ne ovat kristityllekin voimassa. Ei Jumalan tahtoa tuosta noin vaan kumota. On kuitenkin tartuttava tietysti niin kuin hukkuva oljenkorteen ja etsittävä tuosta Raamatun tekstistä jotakin, mistä voi lähteä eteenpäin. Minulle tuo evankeliumitekstin yksi oljenkorsi on viimeisessä jakeessa. Ja niin he lähtevät, toiset iankaikkiseen rangaistukseen, mutta vanhuskaat iankaikkiseen elämään. Otetaanpa Lutteria avuksi. Mikä tai kuka on vanhuskas? Kuka vanhuskauttaa? Ainoastaan Jumala vanhuskauttaa. Ensin on Jumalan teko, Jumalan rakkaus, joka kohdistuu ihmiseen, ei mihinkään. Ja tekee rakkaudellaan tämän eläväksi. Jumala vanhuskauttaa. Jumala tekee ihmisen oikeamieliseksi. Jumala tekee ihmisen itselleen kelvolliseksi. Ihminen ei tee mitään, vaan Jumala tekee. Tämä Jumalan rakkaus tulisi synnyttää meissä rakkauden tekoja. Luther toistaa ajatustaan, tee lähimmäisellesi niin kuin Kristus on tehnyt sinulle. Ilman tuota Kristuksen vaikutusta ei ole mahdollista tehdä hyvää. No nyt tulee heti mieleen sitten, että eihän se nyt ole mahdollista. Ajatellaanpa vaikka toisuskoisia, kyllä sielläkin hyvää tehdään. Esimerkiksi hinnut ruokkivat maansa kaduilla köyhiä ja kodittomia. Oikein runsain määrin, myös eläimiä.
He ovat todellista laupeuden työn esimerkkejä ja eivät ole kristittyjä. Mutta ajatellaanpa tätä asiaa. Jos ei ole saanut kokea sitä suurta rakkautta, armoa, joka tulee Kristuksesta, niin miten voi rakastaa läheskään edes sinne päin? Vaikka muissakin uskonnoissa tehdään kyllä laupeuden tekoja, niin missä muussa uskonnossa tai toimintamallissa Jumala tai jonkinlainen jumaluus ei vaadi meiltä mitään muuta kuin uskoa itseään kohtaan? Ja sekin on niin paradoksaalista. Senkin Jumala itse lahjoittaa meille. Eikö se ole aika uskomatonta? Monissa uskonnoissa laupeuden tekoja tehdään, koska on pakko. Jos haluaa saada taivaassa tai seuraavassa elämässä paremman paikan. Ja vähän erilaiset motiivit. Kaikki teot on suunnattava lähimmäiseen. Jos väität olevasi uskossa, niin kuin jossakin kristillisissä traditioissa sanotaan, niin uskon pitäisi näkyä jollakin tavalla. Näin meille Matteus puhuu ja näinhän puhuu tuo Jaakobin kirje myös tuolla Uudessa testamentissa. Viime sunnuntaina luimme morsiusneidoista ja siinä tuo sama ajatus. Jos olet kristitty, vanhurskas, valosi tulee näkyä muille. Ja se valo, öljy on rakkauden teot. Siltikin saattaa kuulostaa aika uuvuttavalta, että kykenenkö minä niihin rakkauden tekoihin ja ehdinkö ja jaksanko. Kuulen monesti ihmisiltä, jotka pyyteettömästi toimivat erilaisissa vapaaehtoistehtävissä, myös meidän seurakunnassamme teistä moni sitä tekee, että he saavatkin siitä itselleen niin paljon. He kokevat niin kuin enemmän saavansa kuin antavansa. Ei tämä ole raskasta, sanotaan minulle. Ja niinhän se on. Ei ole mitenkään raskasta auttaa, kun on Kristus koko ajan mukana. Hän kantaa sitä kuormaa. Kun on yhteys ylöspäin, koko ajan auki. Ei ole mitään raskasta. Lutherin mukaan kristittyjen tulisi olla tekemisissä vain syntisten ja puutteellisten ihmisten kanssa. Sitähän me kaikki toisaalta olemme. Kirkko on parantumattomien ihmisten sairaala. Kristuksen valtakunta on alituista toinen toisensa kantamista. Tämä on se evankeliumin summa. Kristuksen valtakunta on laupeuden ja armon valtakunta. Se ei ole mitään muuta kuin alituista toisen kantamista. Kristus kantaa meidän kurjuuttamme ja sairauttamme, ja me kannamme toisiamme. Niin, miten sitten on mahdollista kuitenkin, että kaikesta tästä rakkaudesta ja uskosta huolimatta olen saattanut kävellä nälkäisen ohi? En ole huomannut häntä, enkä ole antanut hänelle mitään. Miten se sitten on mahdollista, että emme kaikki ole käyneet siellä vankiloissa jututtamassa vankeja? Tämä on vaikea asia ajatella. Johtuuko se siitä, että Kristus ei ole ehkä saanut minussa tai sinussa tarpeeksi tilaa? Kristus ei ole siivonnut sisintämme tarpeeksi. Täytämme itsemme liikaa jollakin ihan muulla. Kaikenlaiseen jonninjoutavaan käytämme aikaamme. Sisimpämme on täynnä itsekkyyttä. Auttaako rukoilu? Auttaako se, jotta Jumalan rakkaus olisi suurempaa kuin minun omani niin sanottu pakotettu rakkauteni? Emmekö ole sittenkään oikeamielisiä oikealla tavalla? Onko kristillisyytemme jotenkin päälle liimattua, jonkinlaista ostouskoa, tradition ylläpitoa? Sekin on tärkeää, mutta ei pelkästään sitä voi tehdä. Pyrimmekö itse jonkinlaiseen oikeamielisyyteen, joka on vaan meidän rakentama kuva, ei Jumalan tahto? No,
No ei näihin kaikkiin tosiaankaan vastauksia löydy. Se on näin. Tämä teksti opettaa meitä katsomaan siihen kuiluun, johon vastaus löytyy vain evankeliumista. Vastaus löytyy Kristuksesta. Vain Jumala vanhurskauttaa, vain Jumala voi viedä meidät iankaikkiseen elämään. Ja me rukoilemme, että tapahtukoon hänen tahtonsa. Amen.